Missä me nyt ollaan, niin ollaan täällä Helsingissä Koskelantiellä. Vantaajoki laskee tuohon vähän matkan päähän mereen. 100 kilometriä se on tullut tuolta Riihimäen seutuvilta. Ja Koskelantie tulee Koskelan kylästä, joka on tässä ikivanha kylä ollut silloin jo ennen 1500-lukua. Tuohonhan sitten kaupunki perustettiin tuohon joen koskelle. Vanhan kaupungin koskehan se on nimeltä. Ja nyt kiinnostaa sitten tämä ravintola, joka on egyptiläinen ravintola. Ja miten tämä on tänne oikein tullut ja koska se on tullut ja kuka sen on tänne perustanut. Niin tämmöisestä nyt juteltaisiin tässä kahvikupin ääressä. Ja voitko vähän kertoa tästä El Karim-ravintolasta ja mistä tämä El Karim-nimi tuli ja mikä teidän nimi on ja miten tämä lähti liikkeelle ylipäätään ja kuinka tulitte tänne? Egyptiläisiä ravintoloita Suomessa ei juuri ole olemassakaan. No aloitetaan. Mun nimeni on Hani Ramadan ja olen Egyptin Suomen kansalainen. Ja sitten minähän ollakseni Suomessa vuodelta 1983. Ja sen jälkeen siinä aikaa mä oon ollut vähän monella eri alalla. Muun muassa mä oon ollut Helsingin kaupungin nuoriso-ohjaajana. Ja päätehtävä oli erikoistehtävä, se oli judovalmennusta. Sitten myöhemmin tuli semmoinen mahis, että lähtisi Arabemeriliitto, kun mun vaimo silloin oli hän ulkoministeriössä ja lähdettiin sitten, hän pyysi tutkimaan muutama asia ja sitten mä päätin muuttaakin itsekin siellä, ryhtyä näitä matkailuhommia. Ja silloin minähän vuonna 1986 aloitin näitä matkoja Suomesta Abu Dhabiin ja Dubaiin. Sitten, olihan se sitten tullut sota pitkin, mitä se oli vuonna 1990 ja 1991 sitten päätettiin muuttaa takaisin Suomi, kun vanhin pojan oli siellä koulussa 3. luokalla menossa, mutta arvelen iän mukaan ei pääse suoraan siihen samaan tasoon. Niin hän tultiin tänne ja hän aloitti, kyllä niin sanoi vähän ulkomaalainen tausta, niin isä, hän pitäisi aloittaa ihan ekaluokasta, vaikka hän puhuu täydellistä suomea. Jaha. Ja suomi, englanti ja arabia, siellähän tietysti englanti ja arabia on molemmat kielet oli Abu Dhabissa, kotonahan puhuttiin aina suomi. No sitten siitähän minä aloitin, mun piti jatkaa matkailuhommaa täällä. Oli nostettu tämä vakuusraha aika paljon. Sitten mä päätin, että ja sitten siinä aika oli loma alkanut täällä Suomessa purua oikein pahasti. Ja päätin sitten, lamaahan ihmisiä ei välttämättä matkusta, mutta pakkohan syödä. Ja sitten koulutuksilta semmoista matkailu- ja hotellialaa. Kyllä minä sitten löysin itteni, ajattelen joku
kivan paikan. Ja tämä joskus aikana, silloin kun mä olin Abu Dhabissa, se oli yhden egyptiläisen omistama kahvila, jonka sitten sen jälkeen hän myi toisella. Ja sitten minä sattumalta löysin vaan lehdissä ja otin yhteyttä, kun kertoi se osoite. Mä sanoin, kyllä tiedän paikkaa ja niin tehty kauppaa. Niin tämä paikka oli. Tämä paikka, minkä kyllä. ostit, joo. Joo. Kairossahan te olette kai syntynyt. Kairossa olin syntynyt kyllä. Joo. Ja noin, mitä mä sanon, 24, 25, mä muutin Suomeen enemmän kuin puolet mun iästä viettänyt Suomessa. Joo. Ja tämähän on perheravintola, teidän perhe pyörittää tätä. Joo, minä aluksi kyllä halusin ihan työllistä jotakin porukkaa, mutta oli aina vaikea siihen aikaan. Ja on edelleen työläinen tulla päivää tai kerran ja sitten seuraava päivä tai seuraava kerran on Krapulassa soita ja sanoo, Krapulassa ei voi tehdä töitä, ei voi mitään. Sitten mä sanoin, että ei, tämä täytyy itse ota kaikki haltuun ja ei odoteta ketään työvoimaa. Tämä egyptiläinen ruokahan teillä nyt tässä on se, joka myy hyvin. Ja kysyisin vähän siitä, että millä tavalla se profiloituu, eli millä tavalla se poikkeaa Välimeren muiden maiden ruokasysteemeistä ja raaka-aineista. Otetaan nyt vaikka Kreikka, Italia, Espanja, kun se on sitten Afrikan puolella kuitenkin. Joo. Sinänsä se on oikein, mä voisin sanoa, se on oikein rikas ruokakulttuuri, koska Egypti kuitenkin on ollut semmoinen kohde, mitä on kovasti haluttu. Eli italialaiset, kreikalaiset, kun ne halusivat tehdä vähän enemmän rahaa, ne matkusti Egyptiä, teki työtä siellä ja sitten siellä ne tienas paremmin kuin omassa kotimaassa. Ja mukanahan on kulkenut näitä ruokakulttuuria myöskin. Ja sitten Egypti on monipuolinen kulttuurimaa. Siellähän on ainakin nämä uskonnot ja kaikki. Siinä on yksi semmoinen, siellä Egyptissähän löytyy juutalaisia, löytyy ainakin vanha aika. Tänä päivänä en tiedä miten paljon niistä enää jäljellä, mutta synagogia löytyy, kirkkoja ja vaikka kuinka paljon ja moskia sama juttu. Että tämähän sen kautta Egyptissä on aika rikas toi ruokakulttuuri. Se ylipäätään ruoka on maukas. Sitten kun määrätyt ruuat, sitä laitetaan semmoinen, että se on vähän tulista tai sen mielin mukaan, mitä syöjän mukaan. Että mutta on semmoisia esimerkiksi, mulla on listalla täällä semmoinen laji nimeltä koshari, eli semmoista egyptiläistä pastaa. Siinä on riisi, linsi, vihreä linsi ja sitten makaroni. Se voi olla spagetti, se voi olla penna, se voi olla pikkumakaroni, se voi olla cocktail. Ja sitten tomaatti, valkosipuli, vinegretti, kastekki, mitä erittäin herkullista. Mutta tämä on semmoinen yksi niitä laikkeita, mitä aina pitäisi olla tulista. Niin, että se on jännä, se on herkku. Joo. Että sitä kun syöt tulisena, sä syöt koko ajan eri tavalla kun sä syöt, kun se on mieto. Niin. No meillä Suomessahan on peruna, perusruoka, oikeastaan ja leipä, ruisleipä. Meillä on näitä ruisvehnä, kaura ynnä muuta. Mikä siellä on se perus niin kuin, mikä tulee mukana yleensä, jos lihaa on tarjolla?
lammastahan sillä tietysti on paljon tehty. Riisi ja leipä aina kuuluu ruokaan Egyptissä. Eli se voi olla esimerkiksi joko pata, se tarvitaan riisinkerä ja toiset tykkää vielä leipän kanssa. Että se on semmoista, tietysti vähän kun tehdään näitä eri tavalla tänä päivänä ruokavalioja katsellaan ja mitähän pitäisi olla ja joku leipä tai riisi tai tuommoista, mutta on edelleen riisi, leipä on. Peruna kuuluu aika monta eri lajit noita patuja. Eli pataa laitetaan siinä muun muassa peruna. On olemassa semmoista herkku tommonen, kun toi se porkkanaa ja herneitä ja perunaa ja tomaattipohjainen kastike ja riisi. Tietysti se voi olla ihan kasviksena tai lihan kerää. Sitten se on yksi niitä semmoista enemmän muistuttaa kevättä. Niin. Jotkut maathan profiloituu niin kuin Italia, pizzamaa, Kreikka, musakamaa, Espanja, en osaa sanoa mitä siellä on. Paella. Onko näitä kaikkia sitten myös Egyptissä? Kyllä, mutta sanotaan, että maassa maan tavalla. Esimerkiksi kun sanotaan pasta, niin sanoo pastahan kuuluu Italiaan. Ei, kyllä tämä kosharissa on pasta, se on riisi, linsi, makaroni. Ja musakkaa myöskin löytyy Egyptissä, egyptiläistä musakkaa, ja se on ihan eri laatu, eri luokka kuin kreikalaista tai turkkilaista. Olen mä syönyt kumpaakin. Yes. Ei voi verrata. Ei voi verrata. Siinä eri maut. Eri makuja. Ja eri raaka-aineet myös. Raaka-aineet lähtökohta on munakoisu. Mutta Egyptin musakkaassa siinä on enemmän munakoisutavaraa kuin muuta. Munakoisu, paprika, pepperoni, tämä on kairolaisen tapa ja se on tomaattipohjainen kastike. Pohjin on siinä. Sitten uunituoren leivän kanssa se on herkku. Ja sitten toiset sanoo Alexandrian tava ja luultavasti ymmärrän sitä tai veikkaan, että kun siellä rannikolla on ollut paljon semmoista hiekkamaa, eli siellä oli vaikea vanhaa aikaa kasvattaa vihanneksia, muun muassa tomaattia. Ja tomaatti on älyttömän kallista siellä rannikolla, joo. Ja ne teki Alexandrian tavan musakkaa, se ei ole tomaattipohjainen kastike, se on ihan naturalli, eli semmoista vettä ja joku siinä mukana joku lientä tai tällaista. Mutta siinä kanssa voi lisätä perunaa siellä vähän, että tulee täyttävää. Mutta Kairossa ei. Sitten Kairossa tai Egyptissä ylipäätään musakkaa on yksi niitä semmoisia, mitä tehdään. Kun musakkaahan on tarkoitettu keskiluokka tai vanhaa tuommoista keskiluokka tai köyhää ihmisten ruokaa. Koska munakoisu on yksi niitä on edullisia tai halpoja tuotteita. Mutta meidän vieraanvaraisuus kuuluu. Jos sä tulet vieraana, ei ole kiva tarjota sulla pelkää kasvisruokaa. Eli ruoka pitäisi olla lihaa, tai kana, tai kalaa. Ja jos joku päivää, ja tämä on semmoinen Kairossa tai Egyptissä ylipäätään, musakkaa päivä, sitä kaikki odottaa. Lapset sekä isä, äiti tietysti, jotka valmistaa. Sitten musakkaahan on se,
kun sitä syödään se päivä. Ja jos tulee vieraita, yllätys, mitä tehdään? Aina äidit on ollut fiksun otti tämmöinen jauhelihaa, niillä aina on ollut jääkaapissa tai pakastessa. Käristetty vähän jauhelihaa ja maustettu suolaa ja pippuria ja se on sitten pakastettu. Jos tulee vieraita, ei muuta kuin vaan laita sen vuoka, levitetään siinä ja sen jälkeen vähän aika uuniin, se on vala. Sitten ainakin se syöt musakaa, missä on liha, mutta periaatteessa ei kuulu liha. Joo. Eli liha vaan on semmoista vieraanvaraisuutta. Tuolla Italiassahan on aina tapana se, että ensin tulee eturuokana pasta ja sitten tulee pääruoka. Onko Egyptissä samanlainen systeemi? Egyptissä siinä on aika paljon semmoista tahini, baba ganoush. Nämä on kaikki semmoista aperitiivia, että siitä kun syö teki ruokahalu laittaa sitä. Ja sitten on olemassa semmoisia bidingemkhallelia, olivia, pickled ja vaikka mitä näitä erilaisia pickles, niitä on kymmeniä eri lajia. Ja se on aina tommonen sivulautainen tavallaan. Joo. Mutta riisit, lihaa, kasvista, kaikki laitetaan. Jokainen teki omalla tavalla, omalla lautasella. Aivan. Niin. No sitten nämä kala-asiat, niin syödäänkö sillä paljon kalaa? Ja sitten lihapuolella on ainakin lammas, mitä tunnetaan Suomessakin, että lammasta syödään paljon. Kala sinänsä, Egypti on aika rikas kalamaa. Miksi? Niili verta koko matka sinne Välimeriin saakka. Ja siellä on se delta-alue ja siellähän on Niilissä kasvaa omalajikkeita koko se matka, mutta sitten kun siellä missä on suolavesi, se Välimeren vesi ja ne tapasivat Niilin kanssa, siellä kasvaa vähän erilaista lajikkeita, eri makusta. Ja siellä muun muassa semmoinen yksi niitä Egyptin vanhoja satamaa, Dumyat-satamaa. Dumyathan on hyvin tunnettu kalarikas kaupunki. Ja siellä tehdään riisi kalan kanssa, katkarapun kanssa, taskurapuja kuorita ja sen lihaa lisätä siihen riisi. Semmoista Baijan tapasta. Ja sitten kyllä syödä paljon kalaa. Ja sitten varsinkin Alexandria, Egypti, mä muistan, että aika usein, mennään ajamaan, vaikka voi saada Kairossa hyvä kala, mutta ei, mennään ajamaan Alexandria, siinä on 2,5 tuntia ajomatkaa suurin piirtein. Ja sitten niin, että sä menet johonkin kalaravintolaan. Ja siellä on hauska, aika monta perinteistä ravintolaa. Siellä on semmoista akvariot. Se vaan katsoo oma kala, mitä sä haluat. Sä sanot, että mä haluan tämän ja tämä ja tämä. Tää grillataan, tää paistetaan ja sitten ne nostaa. Ja sitten siksi aika syöt vähän alkuruokia, ne valmistaa siinä saman tien. Tuo ruoanlaittotapa, niin miten sitä enimmäkseen tehdään? Onko ne pataruokia vai grillattua vai minkälaista, kaikenlaista keittoja? Kaikenlaista. On keitto, on patoja aika paljon ja se on yleensä, kun on iso perhe, se on helppo tehdä aina, että tehdä isoja määrää tietysti saada. Ja melkein aina päivän tuorita aina ruoka. Eli en tiedä siis
monet ruokalajit mun mielestä ei se maistu hyvää tai hyvällä seuraava päivä lämmitettynä. Eli niitä aina pitäisi olla tuoda. Joo, sitten nämä ruokajuomat ja jälkiruuat, nehän kuuluu varmaan asiaan. Totta kai. Ruokajuomathan on yleensä ylipäätään joku vettä tai limonaadi, siripu aikaakin. Sitten toisethan ottais viini. Se riippuu se perhetason mukaan. Jotkut tykkäs viiniruoan kanssa, toiset tykkää olutta ruoan kanssa. Ja sillähän sitten jälkiruoka aina on semmoinen momentti, mitä varsinkin pikkulapset aina odottaa. Niin, että milloin jälkiruoka tulee. Niin. Ja ne on makeita aina. Makeita kyllä, joo. Siitä varten jälkiruoka. Ja esimerkiksi ranskalainen systeemi jälkiruoksi toi juustu ja tällaista. Se on meillä voisi olla alkuruokaa. Niin. No toisinpäin. Joo, toisinpäin. Koska jälkiruoka, sulla pitäisi jää makia suu. Niin. Siitä. Joo, ja täällä sovelletaan tätä. Joo, täällä tosiaan mä pyrin sitä asti, kun huomasin alusta asti, jos lämmittää ruoka, ei ole sama laatu. Sitten kun mulla ei kelpaa, en kelvottanut asiakkaillakaan. Tämä oli eka vuosi, kun mä avasin. Mä ajattelin että mulla oli pari ravintolamikrot täällä ja käytin vähän siinä metodia. Ei. Kun se päivä minä rupesin maistelemaan kaikki. Päätin maistaa kaikki. Ja ei kelpa mulla. Silloin en kelvota asiakkaille. Vaikka asiakkaat kehuu silloin, että se on hyvä. Mutta ei. Mä sanon, aikaero on muutama minuutti, mutta sä saat paras laatu. Ja tämä on se laatu, joko tykkää tai ei. Ja toiset, jos kysyy, no joo, ei siinä mitään eroa esimerkiksi, kun mun falafel on tunnettu nyt koko tämän aikaa Suomen parhaita. No, kun kysyn, että mitäs nämä falafelit, onko ne sama kuin muualla? No, ei paljon eroa. Totta kai siinä on paljon eroa. Mutta jos maku ei asiakas ymmärtää sitä, ei voi mitään. Kaikilla on makuja, jolla ei ole. Aivan joo. Sitten kuulin jossain vaiheessa, että K-kaupan Väiski oli ollut teillä asiakkaana täällä silloin aikanaan. Ja Väiski oli semmoinen rakas ystävä oikein edesmenne. Se oli semmoinen, että sen tutustuminen oli semmoinen, hei, osaatko laittaa ruokaa, kun hän tulee. Kumpi kysyi? Hän kysyi. Mä sanoin, kyllä. Miten niin? No, mulla on nälkä, että mitä sä laitat mulla joko juustoleipää vai miten? Mä sanoin, kyllä minä osaan laittaa ruokaa. Tommonen voileipä ja tällaista ei täällä laiteta. No, siitä lähti vähän tämä. Sitten se oli hirveän mielenkiintoista semmoista, aina se aika sen kanssa kului todella nopea, että kun keskustellaan näistä ruuista ja sitten ja kyllä siitä vähän tämä Väiskö oli semmoista hauskaa, aina se haluaa kokeilla kaikki jännää. Sitä aina, se oli semmoinen elävä mainos
kampanja minulla, kun joku asiakas tulee ja katselee, aina ne näkee, vaikka ne ei morjesta tai toiset uskalla morjesta, tai terve Vaiski. Ja sitten tulee mulla sinne, hei, mitä Vaiski syö? Mä sanon, se syö sitä ja tätä, mä otan samaa. Joo, että tällä lailla mä sain tosinaan, ja hän aina kun se syö, se tiedät, sen tavassa aina puhuu siitä ruoasta ja arvostelee sen. Aiko, kyllä tämä on oikein hyvä, tämä on semmoinen ja tämä on semmoinen. Se oli tosi semmoinen hyvä. Vaiski oli hyvin suosittu silloin televisiossa. Joo. Televisio oli Suomessa uutta ja Vaiski oli siellä myymässä. Ja nehän katsoi myös Viron puolella, Tallinnassa näkyy Vaiski, Ja. että onko niillä näin paljon lihaa siellä tiskissä. Ei ne Niin. uskonut tallinnalaiset. Niin, kyllä se on, Vaiski on ollut hyvin tuttu monilla. Kaikki tunsi Joo, Suomessa joo. silloin. Ja kyllä se oli vielä 90 alussa, hän on silloin tällöin häntä otettiin joku aamu TV:ssä laitaa jotenkin ja Joo, sitten se oli hauska, kun hän laitoi suomalaista falafelia. Sitä naurettiin niin paljon täällä. Vähän porkkana rastetta ja tällaista. Mutta no, hän teki semmoista kasvisbiiviä tavallaan. Joo, Mutta sitä ei voi kutsuta falafeliksi. Joo, mutta tämä oli hyvin mielenkiintoista kuulla tätä egyptiläistä ruokakulttuuria ja mitä ravintola tarjoaa tässä Vantaanjoen lähellä. Tästä ei ole pitkä matka tuohon joelle. Niin. Ja paljonko tästä nyt keskustaan on ylipäätään? Eihän tästä on matkaa kuin noin 5 kilometriä. 5 kilometriä. Joo, noin 5,5 kilometriä. Mutta harvinaista herkkua täältä saa, Kyllä. kun tulee tänne. Ratikkahan menee tuosta kohtalaisen läheltä. Ja joka ajaa auto, kyllä täällä bussit ja- parkkitilaa vaikka. Niin, parkkitila on Joo, tuossa tosi edessä. paljon. Joo. Joo. Con suspiros de